Olen Allu Koskinen, 38-vuotias Kyssyltä maailman ponnistanut yrittäjä, tapahtumajärjestäjä ja Kuopion kaupunginhallituksen ensimmäinen varapuheenjohtaja. Mietin pitkään uudelleen ehdolle lähtemistä, koska ei ole enää minä, vaan me. Onneksi perhe on täysillä mukana tukemassa tehdä Kuopiosta entistä parempi paikka asua ja elää sekä yrittää. Ei ole yhdentekevää, minkä perinnön jätämme lapsillemme. Kuopiota pitää johtaa koko kaupunkia ajatellen ja muistaa, missä täällä tarvitaan palveluita eniten. On ymmärrettävä, että vanhoista rakenteista ja toimintatavoista pitää päästä irti sekä meidän pitää rohkeasti uudistaa koko palveluverkostoa. Samaan aikaan meidän pitää huolehtia meidän pito- ja vetovoimasta. Miten saamme Kuopioon lisää yrityksiä ja sitä kautta työpaikkoja? Koulut pitää myös olla sellaisia, että niissä on hyvä oppia ja opettaa sekä ne on turvallisia. Urheilua ja kulttuuria pitää myös meidän vaalia Kuopiossa sekä antaa resursseja tähän. Elämän Kuopion puolesta Allu Koskinen.